tarkalleen ottaen tarkoitat? Sillä kun sä sanot, että sulla ei ole varaa. Mitähän se nyt mahtaisi tarkoittaa? Kallis poika, mikä kallis poika? Ymmärrän. Meno muuttuu härskimmäksi vuosi vuodelta. Vai mitä? No niinhän se taitaa muuttua. Hän on muuten nähnyt teitä kahta täällä aikaisemmin. Niinkö? Eikö me voida hoitaa tää asia jotenkin siviin? Selvä! Relaan nyt vähän! Ismo, lopeta! Jos mä näen sut Kallen kanssa, niin sen jälkeen sua ei tunnista edes poliisi. Niinkö? Mitä toi on? Uudet hifi-laitteet. Luumukiisseli. Oi saakeli! Mulla on velkoja. Helvettiä! Hei, et mene sinne nyt! Päästä irti! Se on ihan selvä! Mitä sä teet? Meni jo! Mä en aio lähteä yhtään mihinkään. Äiti ei olisi heittänyt mua ulos. Mikset sä voi? Lopeta! Mä menen. Okei. Se on sinä, joka täältä häipyy. Avaa! Ovi auki! Ovi auki tai tapahtuu... Vietari. Ja se on Darbe. Ja täytyy myöntää, että lokoiselta tuntuu tämä koti. Mitä sä täällä teet? Ja sä lähdet. Kylkö ammeeseen. Tässä mä heittää sut uudestaan ulos. Ja sanon viimeisen kerran. Kylkö ammeeseen. Oho. Luovuta. En ikinä. Et sä äijä pärjää mulle enää. En voi. Mitä tää on? Perunamuusia. Päästä nyt hemmetissä irti tai se tukehtuu. Nyt on laitella laiva uponnut. Oot sä okei? Suojelit mua. Siitä sait. Mitäs meet väkisin tunkemaan sisään? Siis omaa! Kylkö ammeeseen. Mun avaimilla. Pakkohan mun nyt... Yrittäisit välillä sitä mustaherukkamehua. No niin mä teenkin. Mä kerron asiasta poliisille. Poliisille. Joo. Mä kerroin, että Kalle... Ja vielä pesäpallo mailalla. Se oli Mia, joka sua löi. Ootko sä nyt hyvä mies seonnut ihan lopullisesti? Pakkohan mun yrittää saada se poika jotenkin ruotuu. Hei, yrittäisit nyt ite rauhoittua eka. Missä? Muutako mä tonne muiden pervojen sekaan juhlimaan? Se voisi olla ihan hyvä ratkaisu. Mitä helvetti? Molemmat puolustaa Kalleen pesäpallo mailalla. Missä? No niin. Mä Mitä?
Maarittes, moi. Tiedätkö, mä en kerta kaikkiaan kestä sitä ismoa. Hei, tavataan täällä puolen tunnin päästä. Niin sitä Barbaarissa. Mä karkasin sitä tänne. Tuut sä. Arvaa! Pusi, pusi. Tommosen takia pitää herätä hyvästä unesta. Te kuulutte yhteen. Menkää. Kyllä mä tiedän, että säkin haluaisit lähteä. Oli no comments. Ja nyt olkaa hyvä ja poistukaa täältä. Miksi et sä itse lähde? Sinne vaan. Sosiaalitanttojen sekaan juhlimaan. Me vaikka äitis naimisiin. Hankkikaa lapsia ja tehkää vielä niistäkin homoja. Vaija hei! Tyttö, nyt hiljaa. Mä oikeesti kuuntele tuollaista. Mia, nyt lähdetään. Ja te ette lähde mihinkään. Ei vai? Kato. Mä sanon vihon viimeisen kerran, että tässä talossa... Hiljaa! Minkä ihmeen takia? Hetkinen, yksi juttu vaan. Pyydä anteeksi. No. Anteeksi! Siitä sait.